Jumalan sanasta, Jesaja 55, siitä alusta. Kuulkaa kaikki janoavaiset, tulkaa veden ääreen. Tekin, joilla ei ole rahaa, ostakaa ja syökää. Tulkaa, ostakaa ilman rahaa, ilman hintaa, viiniä ja maitoa. Miksi annatte rahan siitä, mikä ei ole leipää, ja työnne ansion siitä, mikä ei ravitse? Kuulkaa minua, niin saatte syödä hyvää, ja teidän sielunne virvoittuu lihavuuden ääressä. Kallistakaa kormanne, ja tulkaa minun tyköni. Kuulkaa, niin teidän sielunne saa elää. Ja minä teen teidän kanssanne iankaikkisen liiton. Annan lujat Daavidin armot. Ja sitten täällä vähän myöhemmin, jakeesta 6. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa, ja palatkoon Herran tykö, niin että hän armahtaa häntä. Ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Viime päivinä mulla on ollut oikein semmoinen Jumalan jano. Ja Jumala täällä itse kehottaa sanassaan, että kuulkaa kaikki janoavaiset, tulkaa veden ääreen. On ollut semmoinen ihana aika tässä muutaman viimeisen viikon aikana. Enemmän ja enemmän on saanut oikein Jumalan kanssa puhua ja huutaa hänen puolensa ja etsiä hänen kasvojansa. Ja Jumala on puhunut. Jumala on jollain tavalla vahvistanut, mutta on tullut semmoinen kaipaus, että Herra, enemmän sinua. Ei niinkään sitä, mitä Jumala antaa meille, vaan sitä, mitä hän on sinussa ja minussa, kun hän meissä asuu. Mitä hän on? Hän on koko elämän täyteys. Tänä aikana, kun me kuunnellaan tuolta uutisia, niin ensin kuunneltiin, että oli koronat ja vieläkin se jatkuu. Sitten tuli tuo sotauutinen tuolta Ukrainasta. Päivä päivältä uusia, aina pahempia uutisia. Ja sitten on kaikenlaista uhkaa. Lehdet kirjoittavat ja keskustellaan tuolla, että miten Suomen kohtalo on. Voisiko ehkä Venäjä hyökätä Suomeen? On kaikenlaista ahdistusta maailmassa. Jeesus sanoi, että maailmassa teillä on ahdistus, mutta minä olen voittanut maailman. Niin hän sanoi. Jos me katsomme sitä, mitä tämä inhimillinen meille näyttää, mitä meidän silmät ja korvat kuulevat, ja mitä vielä vihollinen syöttää meille, meidän huonoudesta ja meidän mahdottomuudesta, meidän heikkoudesta, niin me masennumme. Me kerta kaikkiaan tuntuu, että ei jaksa askeltakaan ottaa. Mutta Jumala ei ole laittanut meitä siihen. Ei halua, että tämän kaiken keskellä mehän nähdään, että nyt on viimeinen aika, nyt on lopun aika käsillä. Nyt tapahtuvat ne asiat, mitä ilmestyskirja kertoo. Ihan saadaan nähdä ympärillemme kaiken sen tapahtumisen. Kaiken sen jumalattomuuden lisääntymisen, kaiken sen rikollisuuden, kaiken sen tappamisen ja tuhoamisen. Jumalan sana sanoo, että niin kuin oli Noan päivänä, on ihmisen pojan päivänä oleva.
Sen takia, sen kaiken pahan takia, Jumala hävitti silloisen maailman, silloisen ihmiskunnan, paitsi Noan ja hänen perheensä. Me eletään sitä samaa aikaa. Ja me katsomme sitä, mitä meillä on. Me katsomme, miten me tämän kestämme. Sana sanoo, että ihmiset menehtyvät peljätessään sitä, mikä maan piiriä kohtaan. Mutta Jeesus sanoi meille, nostakaa päänne. Kun te näette tämän alkavan tapahtua, niin nostakaa päänne. Sillä teidän se vapautuksenne hetki on lähellä. Eilen illalla olin rukoilemassa, itse asiassa pitkin päivää, kun olin yksin kotona, niin Herra antoi rukousaiheita ja siinä rukoilin. Ja yhtäkkiä Herra kirkkaasti sanoi, että minä tulen pian. Minä tulen pian. Ja hän sanoi vielä, että rakkaat, pysykää kestävinä loppuun asti. Ja jotenkin mulle tuli semmoinen niin kuin ihana luottamus, että Jeesus tulee pian. Mutta sitten tuli semmoinen hätä, että Herra rakas, niin paljon on ihmisiä, joilla on kaikenlaista murhetta, jotka tämän maailman murhe on lyönyt niin pahasti, että nyt pitäisi tehdä jotakin tälle asialle. Ja niin pitäisi. Nyt on aika, rakkaat. Nyt on aika nostaa päänne. Nyt on aika tulla veden ääreen. Nyt on aika tulla sinne, missä jano tulee tyydytetyksi. Nyt on aika etsiä Jumalan kasvoja ja tulla täyteen hänen voimaansa. Tiedätkö, ystäväni, sielun vihollinen saa masennetuksi meidät, saa lyödyksi meitä valheillansa. Niin kauan kuin me uskomme hänen valheensa, niin meidän elämämme menee ihan sille, että tuntuu, että ei jaksa. Me katsomme, sielunvihollinen sanoo, että eihän sulla ole mitään. Miten sä tuut toimeen, mitä sinä oikein luulet tekeväsi. Mutta Herra taas tahtoo, että me katsomme häneen. Sana sanoo, että minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä tulee minulle apu. Apu minulle tulee Herralta, joka on luonut taivaan ja maan. Meidän ei tarvitse katsoa, sinun ei tarvitse katsoa, minun ei tarvitse katsoa sitä, mitä minä olen tai mitä minulla on. Vaan se tarve, mikä meillä on mennä Jumalan kasvojen eteen. Mennä hänen tykönsä, viipyä siinä suloisessa Jumalan läsnäolossa ja kokea se, miten Jumala varmistaa sanansa meidän sydämelle. Miten hän tahtoo näyttää, että hän on se kaikki, mitä me tarvitsemme. Koska Jumalan sana sanoo, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu teille tulee sen ohessa. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Ei niin, että me katsomme. Kyllä meillä on jokaisella niin paljon semmoisia asioita. Nyt etenkin, kun vielä aika on semmoinen, että kaikki on kallistunut. Puhutaan jo ihan, että tulee ihan nälkä. Tulee nälän hätää ehkä. Tulee kaikenlaista hätää. Ja me huolehdimme. Rahat eivät tunnu riittävän. Mikään ei tunnu oikein järjestyvän. Mutta se ei järjesty sillä meidän murehtimisella. Se ei järjesty sillä, että me yritämme kaikkemme. Jumalan sana sanoo, Herran siunaus rikkaaksi tekee
ei oma vaiva siihen mitään lisää. Hän on se meidän lähteemme, josta me ammennamme. Hän sanoo, että hänen on kullat ja hopeat ja tuhansien vuorten karja. Hän pystyy pitämään meistä huolta. Nyt kun me keskitymme, jos me keskitymme tähän meidän omaan elämiseemme ja siihen, mitä meidän ympärillä tapahtuu ja miten minä selviän, jos tulee sota ja mitä minä selviän, jos on sitä ja tätä ja tuota, niin me näännymme pelätessämme, että me emme onnistu. Mutta kun me hänen kauttansa nämä asiat käytämme, kun me viemme hänelle tiettäväksi, niin hän on luvannut vastata. Ja tiedätkö, ystäväni, se, mitä me pyydämme Jumalalta meidän elatusta varten, se ei ole se kaikista tärkein. Se tärkein on se yhteys. Se tärkein on Jumalan sana, joka vahvistaa meitä, joka kasvattaa meitä, joka paljastaa meille sen kaiken rikkauden, mitä meille Jumalassa on varattu. Joka näyttää meille todeksi sen, että se kaikki, missä me ollaan niin huonot, missä me olemme niin mahdottomat ja aina erehtyväiset. Jumalan sana sanoo, että hän otti pois kirjoituksen säädöksensä. Se koko meidän vikalista, se koko meidän syntilista on otettu pois ja naulittu ristiin. Ja me saamme olla vapaat. Saamme keskittyä siihen, mitä Jumala meille tahtoo. Joskus varmaan moni meistä on kuullut Martti Lutterista, kuinka sielun vihollinen tuli hänen tykönsä ja alkoi syyttää häntä kaikenlaisista asioista. Ja Martin Luther sanoi sieluvihollisella, että voi tuossa ei ole pientä osaakaan siitä, mitä mä oon tehnyt. Siitä kaikesta huonoudesta, siitä kaikesta heikkoudesta. Mutta Jeesus otti sen kirjoituksen ja naulitsi ristiin. Se on siellä. Minut on armahdettu, minut on anteeksi annettu, mene pois, sieluvihollinen. Näin mekin voimme sanoa. Velka on maksettu. Se rangaistus oli hänen päällänsä, sanoo Jumalan sana. Ja siksi meillä on rohkeus mennä isän tykö. Siksi meillä on rohkeus ottaa käyttöön se kaikki, mitä hän on meille tarkoittanut. Hän ei ole tarkoittanut, että me pohdimme ja elämme siinä vajaudessa. Hän on tarkoittanut, että me elämme hänen yhteydessään ja hän täyttää meidän tarpeemme. Ja hän on voimallinen sen tekemään. Vihollinen tahtoo nyt lopun aikana musertaa meitä kaikilla huonoilla uutisilla. Nyt on nostettava hyvä uutinen vihollisen nähtäväksi. Jeesus kuoli meidän syntimme tähden. Meidän syntimme ovat anteeksi annetut. Ja Jumala on luvannut täyttää meidän tarpeemme Jeesuksessa Kristuksessa. Kaikki tarpeet. Ja sitten ei ole vielä siinä kaikki. Me saamme nousta ja kerta kaikkiaan vastustaa vihollista. Jumalan sana sanoo, vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Me saamme käskeä häntä väistymään. Me saamme Jumalan sanalla. Se on se miekka. Se on se meidän miekka. Jumalan sana. Sillä saamme vastustaa häntä. Ja sen on lähdetty. Kun Jeesus oli erämaassa kiusattavana, niin hän vastasi sielun viholliselle Jumalan sanalla. Meidänkin asemme on Jumalan sana. Ja meidän asemme on myöskin rukous. Joskus aikanaan olin semmoisessa raamattupiirissä,
Siellä oli meitä vanhempia ihmisiä, kymmenkunta. Se oli semmoisessa vanhusten talossa. Ja sitten siellä oli sellaisia ihmisiä, jotka eivät uskoneet Jumalaan. Ja naureskelivat ja sanoivat, että he eivät voi ymmärtää, että vielä nykyaikana on niin tyhmiä ihmisiä, että ne tämmöisiin vanhoihin taruihin uskovat. Ja sitten he alkoivat kutsua sitä meidän pientä rukoushuonetta, mikä meillä siellä oli, piruntorjuntabunkkeriksi. Voi ystävät rakkaat, otetaan jokainen meille kotiin semmoinen piruntorjuntabunkkeri, paikka, missä me huudamme Jumalan puoleen, missä me vahvistumme hengessä, missä me saamme ne armotukset, mitkä Jumala on meille tarkoittanut, missä Jumala puhuu, antaa selviä ohjeita taistelussa, minne suunnataan ne rukoukset, missä tarvitaan apua. Ja me saamme kokea, että se, missä vihollinen ajatteli, että hän talloo meidät, hän lyö meidät maahan, niin siitä tulee paikka, missä me lyömme vihollisen, missä me vastustamme sitä ja sen on väistyttävä. Missä me vapautamme ihmissieluja vihollisen vallasta. Tekin, joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa ja syökää. Ostakaa ilman rahaa, ilman hintaa. Viiniä ja maitoa. Miksi annatte rahan siitä, mikä ei ole leipää? Ja työnne ansion siitä, mikä ei ravitse. Kuulkaa minua. Jumala sanoo, kuulkaa minua. Niin saatte syödä hyvää. Ja teidän sielunne virvoittuu lihavuuden ääressä. Kuulkaa minua. Kun me puhumme Herran kanssa, me opimme kuulemaan hänen äänensä. Ja kun me viivymme siinä, ei kiireesti vaan jättämällä kaikki, että anna tätä ja tätä, vaan viivymme odottaen hänen puhettansa. Siinä kohtaamispaikalla. Niin siitä paikasta tulee meille paikka, jossa meidän sydämemme kerta kaikkiaan rauhoittuu, pelko väistyy. Ja Jumalan voima saa vahvistaa meitä. Ja me olemme jälleen rohkeat. Vihollinen ei saa meitä masennetuksi. Muistan vuosien takaa, olen jossain edellisessä muussakin puheessani siitä maininnut. Olin tyttäreni luona ja siellä oli ongelma. Siellä oli joku ihmissuhdeongelma seurakunnassa ja se oli tosi vaikea ongelma. Ja he jo ajattelivat, että he lähtevät siitä seurakunnasta, että siitä ei taida mitään tulla. Se oli täysin ilman heidän syytään. Siinä ei ollut, se oli jotenkin vaan. En tiedä, miten tämä ihminen oli sitten, missä se tilanne oli ollut, mistä tämä kaikki oli alkanut. Mutta se oli vuosien varrella tullut niin vaikeaksi, että siellä oli jo tosi vaikea tilanne. Ja mä menin sitten hänen tykönsä käymään. Ja mä muistan, kuinka mä päätin, että mä Herran edessä viihyn. Ja mä joka aamu 4 aikaan yläkerrasta menin alakertaan. Heidän yläkerrastaan alakertaan siihen sohvan, alakerran olohuoneen sohvan ääreen rukoilemaan. Ja siinä polvistuin. Ja jo heti muutaman päivän kuluessa, niin mulle tuli semmoinen, kun mä heräsin, niin mulla oli semmoinen ihana tunne, että Herra ottaa minua siellä. Meillä on sovittu tapaaminen. Ja se oli niin suloista mennä sinne, kun ei mun tarvinnut mennä kuin polvilleni siihen. Ja yhtäkkiä Jumalan läsnäolo oli siinä.
Ja Herra alkoi puhua mun sydämelle. Ja mä sain taistella sen asian puolesta. Ja kuinka ollakaan, ihan yllättäen, tämä ihminen ottaa yhteyttä ja pyytää anteeksi. Ja se asia järjestyy. Jumala tahtoo, että me tulemme kohtauspaikalle. Tulemme siihen, missä meidän sydän oikein syttyy palaamaan. Missä meidän voimamme palautuu. Missä meidän näkykyky laajenee. Missä me saamme katsella Jumalan valmistamia tekoja jo etukäteen. Ja missä me saamme lähteä liikkeelle. Jumala sanoi Gideonille, että lähde tässä voimassasi. Ja sitten hän sanoi, minun voimani on sinun kanssasi. Ja niin me saamme lähteä siinä voimassamme. Lähdemme liikkeelle ikään kuin omassa voimassa. Ja Jumalan voima asettuu meille. Ja me saamme nähdä väkeviä tekoja. Mä oon huutanut Jumalan puoleen viime aikoina sitä, että kun alkuseurakunnassa se Jumalan yhteys oli niin suuri. Jumalan teot olivat niin väkevät. Ja ihmiset eivät pelänneet kuolla uskonsa tähden. Mä oon oikein huutanut Jumalan puoleen sitä, että Herra, anna meille sellainen näky, sellainen ilmestys sinusta, sinun olemuksestasi, sinun rakkaudestasi, sinusta, Herra. Että meille ei merkitse mikään muu kuin se, mitä sinä meistä ajattelet. Ja kun näin on, niin Jumalan seurakunta saa nousta voimassa. Ilman pelkoa. Ilman huolia. Koska ne huolet Jumala on luvannut täyttää kaikki, kun me etsimme ensin hänen valtakuntansa ja hänen vanhurskauttaan. Kaikki muu sen ohessa annetaan sinulle ja minulle. Jumalan voima, se mahdollistaa. Me emme tarvitse sitä inhimillistä. Se kaikki, mikä meillä on sitä inhimillistä, sitä, mitä me inhimillisellä viisaudella ja voimalla suoritamme. Siihen liittyy sellaisia riskejä, että me emme ymmärrä. Me emme tiedä, miten tulisi toimia. Tai me toimimme väärin. Mutta kun me lähdemme liikkeelle Jumalan neuvotteluista, kun me lähdemme liikkeelle hänen edestänsä, olemme kuulleet hänen puheensa, olemme saaneet kokea hänen läsnäolonsa, niin sen sellainen voitelu, jonka hän on omilleen luvannut, se seuraa meitä. Ja hänen tekonsa tulevat julki. Me ei niinkään mietitä, että mitä me nyt tehtäisiin. Jumala johdattaa ihmeellisellä tavalla. Onhan meillä toki ne inhimilliset sopimukset erilaisista asioista, mitä on aikamääriä, mitä pitää laskuja maksaa, ja on aikamääriä, ollaan sovittu jonkun kanssa tapaamista tai jotain. Mutta sitten kaikessa siinä meidän tulisi osoittautua Jumalan palvelijoiksi. Luottaa häneen, jättäytyä hänen käsiinsä. Siinä rahojen vähöydessä, siinä terveyden, huonossa terveydessä, sairaudessa, heikkoudessa, kaikessa. Ja hän on voimallinen. Hän on voimallinen tekemään väkeviä tekoja. Muistan vuosien takaa lukeneeni kirjan vuosia sitten semmoisesta englantilaisesta naislähetyssaarnaajasta kuin Mary Slessor. Hän oli nainen, joka tuossa, jos en nyt väärin muista, niin tuossa 1900-luvun alussa, 1800-luvun lopussa, jossain niillä vaiheilla halusi lähteä lähetyssaarnaajaksi Afrikkaan. Ja hän jossain
siellä Länsi-Afrikassa. Mä en enää edes muista, että siitä on niin monta vuotta, kun se kirja luin. Niin hän lähti liikkeelle. Kaikki sanovat, että ei nainen voi lähteä sinne yksin. Ei nainen voi tehdä tämmöisiä asioita. Mutta hän oli Jumalalta saanut sydämelleen, että nyt on mun aika lähteä. Minun aikani on nyt lähteä. Ja hän lähti. Ja ensin sanottiin, että hänen pitää pysyä kaupunkialueella. Naiset eivät saa mennä sinne viidakkoalueelle ja sinne pieniin kyliin ja tämmöisiin. Ja hän ensin oli, mutta ei hän malttanut. Ja niin hän lähti liikkeelle. Hän oli yhteydessä taivaallisen isän kanssa. Hän lähti sen mukaan, mitä Jumala häntä johdatti. Ja kuinka ollakaan tuo pieni nainen, heikko nainen, sai aikaan sen, että siellä, kun siellä oli tapana, että kaksoset, jos syntyi kaksoset, ne surmattiin ja ei ollut mitään arvoa naisilla ja hän sai muutetuksi siellä näitä asioita. Hänellä oli sellainen jumalallinen auktoriteetti, että hän oli muistaakseni monen tuhannen neliökilometrin alueella ihminen, jota kylästä, eri kylistä paikalliset hakivat selvittämään heimojen väliä tai ihmisten välejä. Ja monta kertaa hän matkusti veneellä. Häntä vietiin veneellä. Hän oli niin huonossa kunnossa, kun vihollinen oikein yritti iskeä häntä. Hän oli niin heikossa kunnossa, että hänet piti kantaa siihen veneeseen. Mutta kun hän siihen veneeseen lähti, hän lähti siinä voimassansa. Mutta sitten Jumalan voima tuli hänen yllensä ja hän selvisi. Hän oli aivan kunnossa niillä matkoillansa. Ja kun hän taas tuli takaisin, niin sitten se heikkous iski aina, kun piti lähteä liikkeelle. Hän teki valtavan työn, yksi ainoa nainen. Olet nainen tai mies, Jumalalla on sinulle suunnitelma. Hänellä on suunnitelma, että sinä valtaat maata. Hänellä on suunnitelma, että sinä teet asioita Jumalan valtakunnassa. Ja niin kuin joskus aikaisemmin olen sanonut, hänellä on suunnitelma, että vaikka siellä sairasvuotella, heikkoudessa, siellä on hyvä kohdata Herra. Siellä hän voi näyttää sinulle, missä sinun taistelupaikkasi on. Sillä sinä voit pysyä siellä paikallasi, mutta hengissä lähteä liikkeelle. Kerta kaikkiaan nähdä ne tilanteet, missä tarvitaan Jumalan apua. Ja saat väkevästi voittoja. Ja jonain päivänä perillä saat nähdä, mitä sinun rukouksesi ovat saaneet aikaan. Mitä sinun taistelusi on tuottanut. Tämän pimeyden kerta kaikkiaan laskeutuessa tämän päälle, kaikenlaisen pimeyden, hengellisen pimeyden ja kaiken. Nyt Jumala, rakkaat, nyt meidän on aika kerta kaikkiaan viipyä Herramme edessä, etsiä hänen kasvojansa, ostaa ilman rahaa, kerta kaikkiaan saada häneltä, etsiä häntä kaikissa heikkoudessamme ja huonoudessamme tai synnissämme, vapautusta, voimaa, mutta ennen kaikkea hänen kasvojansa. Lähestykää minua, sanoo Herra, niin minä lähestyn teitä. Se on lupaus. Sielun vihollinen voi sanoa, että no mikä sinä oot, ethän sinä nyt. Sä et edes tiedä noista asioista paljon mitään, et ole vielä oppinut tai et ole tutustunut Raamattuun niin paljon. Tai se Raamattu on ollut vuosikausia siellä hyllyllä tai kassissa mukana seurakunnassa, mutta et ole ehkä lukenut niin paljon. Mutta tiedä, että Jumala ottaa vastaan kaikki hänen tykönsä tulevat. Jeesus sanoi, että eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Kaikki me
joilla on joku heikkous, joilla on jotain, mitä ajattelemme, että se estää meitä siinä, mitä Jumala tahtoo meidän tekevän. Hän lähestyy meitä, kun me lähestymme häntä. Hänen suloinen läsnäolonsa tulee rukouksessa. Voi miten suloista oli eilen kuulla, kun hän sanoi, että minä tulen pian. Mutta hän sanoi, että rakkaat, pysykää vahvoina loppuun asti. Ja miten me pysymme vahvoina, kun me tunnemme Jumalan sanan ja kun me hänen neuvotteluissaan viime, kun me etsimme hänen kasvojansa, niin hän paljastaa salaisuuksiansa meille. Siinä Jumalan tulessa, joka puhdistaa, kun me hänen edessään olemme, siinä löytyvät aarteet pimeän peitosta. Satuin, kun etsin jotain uutisia tuolta Ukrainasta, YouTubesta, jostain ulkomaisilta televisiokanavilta, niin satuin huomaamaan semmoinen, kun joku etsi tämmöisiä kaikenlaisia kallisarvoisia kiviä. Ja se oli ihan käsittämätöntä, kun sieltä maan uumenista löytyy jotain niin suloista, niin kirkasta. Ja kun se vielä hiotaan, siitä tulee vielä kauniimpi, vielä ihmeellisempi. Jossain semmoisella seudulla, missä on ollut tulivuoren purkauksia tai on just tällaista aluetta, missä on joskus aikoja sitten ollut tulivuoren purkauksia tämmöistä. Sieltä löytyy kaikkinaisia kallisarvoisia kiviä. Se oli uskomatonta nähdä, että vierekkäin saattoi olla täysin kirkas, ihan lasisin kirkas kivi. Tai kirkas punainen, semmoinen, tai vähän niin kuin tiilen punaiseen vivattava. Vihreä, sininen, keltainen. Kaikki syntyneet siinä samassa kuumuudessa. Ja jotenkin alkoi niin kuin mielessä tulla semmoinen ihana ajatus, että kun Jumala meitä laittaa siihen, laittaa meitä ahjoon. Me tietysti kapinoimme sitä, me ihmettelemme, miksi meillä on sitä ja tätä ja tuota meidän elämässä. Mutta se kuumuus, ahjon kuumuus, ne vaikeudet, kun me nöyrästi suostumme siihen, mitä Jumala meissä tekee. Ne aiheuttavat sen, että löytyvät ne aarteet pimeän peitosta ja kalleudet kätköystänsä. Se suloinen, ihmeellinen, jumalallinen tulee esiin meidän elämässä. Tulee esiin meidän tekemisissä. Tulee esiin meissä. Se Kristus meissä muotoutuu suloisesti ja hänen ihmeelliset lahjansa saavat tulla esille. Nyt lopun aikana maailma tarvitsee meitä, sinua ja minua. Ne ihmiset, jotka ovat niin sokeet, etteivät ymmärrä, he tarvitsevat esirukoilijoita. Meidän kansa tarvitsee esirukoilijoita. Me tarvitsemme esirukoilijoita. Sinä, joka siellä ajattelet, mikä sinun tehtäväsi on, niin rukoile Suomen uskovien puolesta, että me saisimme syttyä. Että me saisimme olla Herran neuvottelussa.
että me saisimme tulla täyteen Jumalan voimaa ja hänen valtasuuruutensa saisi tulla näkyviin ja ihmiset saisivat katsella hänen kirkkauttansa, niin kuin ainokaisella pojalla on isältä meidän elämän kautta. Me saisimme vähetä ja hän tulla suureksi. Ja vielä voisi Suomen kansa nousta tästä vielä. Jumala on varoittanut meitä nyt ilmiselvästi, että sieltä rajan yli voi jotain tulla. Nyt on aika nousta. Nyt on aika vahvistaa rintamat. Nyt on aika ottaa aseet käyttöön, jumalalliset aseet. Ja lähteä liikkeelle. Ja Jumala antaa meille voiton, kun me lähdemme liikkeelle. Se ei ole siinä, mitä sinulla ja minulla on käsissä. Tai mitä sinulla ja minulla on kotona. Vaan se on siinä, mitä Jumala antaa, kun hän avaa sanansa mahdollisuudet, rikkaudet ja sen, miten Jumalan sana on meille voimana ja viisautena kaikessa toiminnassa. Rakas ystävä, Jumala rakastaa sinua siinä kaikessa heikkuudessasi ja huonoudessasi. Tai siinä ehkä ymmärtämättömyydessäsi. Tai siinä, missä tuntuu, että kaikki muut ovat hyljänneet. Hän kutsuu sinua ja hänen yhteydessään saat parantua ja eheytyä. Nyt on viime aikoina taas puhuttu siitä, vielä tässä mainitsen, on puhuttu siitä, että kuinka eräs tämmöinen muusikko kirjoittaa kirjassaan, kuinka hänellä oli niin ahdasta, kun hän oli seurakunnan yhteydessä nuorena. On tämmöistä niin kuin uskonnon uhrit -tyyppistä kirjoitusta. Ystävät, me ollaan tehty niin paljon virheitä. Ihmiset, jotka tulevat meidän yhteyteemme, niin me emme anna heidän kasvaa siinä, vaan me pistämme heidät heti liikkeelle Jumalan sanassa ja vihollinen tulee ja lyö. Ja vie sen ilon. Ja sitten alkaa, tai sitten voi olla, että hän on, niin kuin tämä ihminen kertoi, että hän oli seurakunta nuorissa ja oli siellä mukana ja oli ihan kivaa. Ja sitten hän lähti mukaan gospelbändiin ja sitten yhtäkkiä alkoivat rajat tuntua liian mahdottomilta, liian tiukilta. Oli liian tiukka. Ehkä siksi, että hän ei koskaan ollut tullut uskoon. Hän oli ollut mukana. Hänet pistettiin ja yritettiin sitten niitä rajoja, joita Jumala meidän sydämelle asettaa, niin inhimillisesti asettaa jollekin toiselle. Silloin tulee just näitä uhreja. Silloin tulee näitä, jotka kokevat, että heitä on painostettu, heitä on pidetty niin tiukalla ja mitään he eivät ole saaneet. Kun ihminen tulee oikeasti uskoon, hän tuntee saavansa Jumalalta jotakin. Ja hän muuttuu. Hänen elämänsä muuttuu, hänelle tulee ilo. Mutta silti puhutaan siitä, että äsken kääntyneitä ei pitäisi laittaa seurakunnan semmoiseen johonkin toimintaan mukaan. Meidän pitäisi nähdä Jumalan sanan ohjeet tärkeänä. Meidän pitäisi siunata nyt niitä, jotka ovat kokeneet ehkä meidät Jumalan seurakunnan ahdistavana paikkana. Nyt meidän pitäisi panostaa rukoilemiseen heidän puolestansa. Panostaa siihen, että he oppivat tuntemaan Jumalan ja millainen hän on. Miten hän avartaa, miten hän vapauttaa, miten hän tekee uutta. Kun ajatellaan, mitä Jeesus sanoo
täällä Jesaja 61. Herran henki on minun päälläni. Hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoitusta, julistamaan Herran otollista vuotta. Se on se sama julistus, mikä meillä on. Hänen julistuksensa on annettu meille julistettavaksi. Hän antaa voiman, kun ihminen tulee hänen tykönsä. Herran henki oli hänen päällänsä. Hän on antanut henkensä meille, että me julistaisimme Kristusta Jeesusta ristiinnaulittu, joka vapauttaa, joka päästää vangitut vapauteen, joka ei sido ahtaasti johonkin kaavoihin ja kansiin. Päinvastoin Jeesus fariseuksia nuhteli siitä kaikesta ulkokultaisuudesta ja siitä, mikä piti heitä kahleissa ja joihin kahleisiin halusivat toisetkin laittaa. Jeesus halusi antaa synnit anteeksi. Hän antaa se edelleenkin syntejä anteeksi. Ja hän vapauttaa vangitut. Hän päästää vapauteen ne, jotka ovat kahlittuina vihollisen vallassa ja voimassa. Nyt rakkaat, noustaan taisteluun. Ymmärretään, mistä on kysymys. Täytyy sanoa, että kun mäkin uskoon tullut, niin mä ajattelin, että kaikki, kun mä kerron nyt tämän asian kaikille, kun se oli niin ihana asia, niin kaikkihan sen ymmärtävät. Ja varmaan puhuin ihmisten silmät ja korvat täyteen niin, että he eivät enää jaksaneet kuunnella. Se oli semmoista ymmärtämättömyyttä siinä riemussa ja ilossa. Mut Jumalan sana antaa meille toisenlaisen kuvan. Hän kehottaa ottamaan vastaan Jumalan sana, mutta hän ei pakoita. Hän antaa viisautta ja ymmärrystä myöskin siihen palvelutehtävään, mikä meillä on. Myöskin siihen, miten me kohdataan niitä, jotka eivät häntä tunne. Hänen neuvotteluissaan. Siinä syntyy se viisaus. Muistan vuosien takaa, vielä yhden kertomuksen kerron tässä, vuosien takaa seurakunnassa. Meillä oli nuorissa semmoinen yksi nuori mies, joka oli aina negatiivinen. Niin hyviä asioita tuntui, että ei ollut, että ei hän löytänyt jotain negatiivista siitä. Ja mä muistan sitten, hän oli mennyt nuorten kuoroon laulamaan ja minä hurskaan sitten tulin seurakunnan kokoukseen ja näin hänet siellä ja sanoin herralle, että miten tuokin on tuolla. Jumala yhtäkkiä näytti tuon nuoren isättömän sydämen. Kuinka se huusi sitä isättömyyttä ja sitä hylkäämistä. Ja mä voin sanoa, mutta kun Herra, anna anteeksi. Anna anteeksi. Me emme ymmärrä, jos emme ole puhuverran kanssa. Me tuomitsemme ulkonäöltä. Tuomitsemme, ajattelemme tietysti ikään kuin inhimillisesti parasta, mutta se ei ole niiden kaikissa tilanteissa. Meidän inhimillinen viisaus ei riitä, mutta kun Jumala antaa viisautta, hän antaa näkökykyä, hän antaa sydämen yhteyttä, hän antaa rakkautta. Se syntyy siitä yhteydestä häneen, siitä se keskinäinen yhteys syntyy ja se rakkautta. Jeesus sanoi täällä, että hän on, Herra on voidellut hänet. Ja jatkaa täällä, panemaan Sionin murheellisten päähän, antamaan heille juhlapäähineen tuhkan sijaan, iloöljyä murheen sijaan.
ja ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan. Ja heidän nimensä on oleva vanhuskauden tammet. Kun me hänessä pysymme, kun me hänen kanssaan vietämme aikaa, meistä tulee vanhuskauden tammia. Ja mitä täällä vielä sanotaan? Ja he rakentavat jälleen ikivanhat rauniot ja kohottavat ennalleen esi-isien autiot paikat. He uudistavat rauniokaupungit, jotka ovat olleet autiot polvesta polveen. Vanhuskauden tammet. Siihen Jumala, siihen asemaan Jumala meitä tahtoisi. Niiksi, jotka rakentavat uudelleen ikivanhat rauniot, joista tulee rakentajia, seurakunnassa, josta tulee rakentajia ihmissuhteissa, josta tulee rakentajia erilaisissa elämäntilanteissa. Ja syntyy yhteys. Syntyy yhteys. Silloin rakennetaan yhteyttä rakkaudella niin, jotka eivät meitä hyväksy. Tai joita me ollaan joskus aikanaan ymmärtämättömyydessä loukattu ja heistä on tullut ikään kuin uskonnon uhreja. Rakennetaan rakkaat. Jumalan voimassa, siinä voitelussa, jonka hän antaa. Sana sanoi, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Nyt on aika etsiä. Nyt on aika pistää kaikki likoon kaikesta sydämestä. Antaa sen ihmeen tapahtua, että Jumalan pyhän hengen vaikutus leviää meidän ympärille. Se voitelu tulee käyttöön, se minkä Jumala on meille tarkoittanut. Ja me saamme pukeutua siihen taivaalliseen, Kristukseen Jeesukseen. Rukoillaan tässä lopussa. Isä, mä ylistän ja kiitän siitä, mitä sinä olet meitä varten, jokaista, heikoitakin. Herra, mä kiitän siitä, mitä sinä teit Jeesuksessa Kristuksessa. Ja kiitän siitä, mitä sinä olet voimallinen Pyhän Hengen kautta tekemään meidän elämässä. Herra, mä kiitän sitä voitelusta, jonka tahdot jokaiselle antaa sitä palvelustehtävää varten, joka hänelle on tarkoitettu. Ja minä kiitän Isää siitä, että meillä on jokaisella mahdollisuus saada aarteita pimeyden peitosta ja kalleuksia kätköistänsä, kun me suostumme nöyrästi siihen, mitä sinä meidän elämässä annat. Kiitämme vaikeuksistakin ja pyydämme sinulta, Herra, viisautta siinä kaikessa. Herra, ole ylistetty ja kiitetty. Siunaa jokainen kuulija. Siunaa ne, jotka etsivät sitä oikeaa omaa paikkaansa, Herra. Siunaa heidät. Anna tien aueta sinun neuvotteluissasi. Anna tien aueta siinä, kun he sinun edessäsi viipyvät. Anna heidän tulla puetuksi siihen arvovaltaan, mikä sinulta tulee. Anna heidän saada näkevät silmät ja kuulevat korvat. Isä, Jeesuksen nimessä mä pyydän, siunaa jokainen kuulija sillä armolla. Aamen.